paikalliskanavan katsojat ja me tervetuloa seuraamaan koripallon miesten SM-sarjaa Salo-hallista, jossa tänään pelataan ottelu Vilpas Vikings Espoon Honka. Vilpaa Vikinkien kapteeni Jukka Kataja, 2 kertaa on Honka tällä kaudella kohdattu ja 2 kertaa on takkiin tullut, mutta nyt ilmeisesti on entistä enemmän niin sanottua adrenaliinia veressä, että lähdetään ihan tosissaan kaatamaan tämä sarja kärjessä oleva joukkue. Joo, kyllä meillä semmoinen tavoite on ollut nyt tässä muutama viime päivä, että vähän keskitytty tähän Hongan pelisysteemeihin ja koko ajan terotettu, että ei Honkakaan nyt ihan mahdoton joukkue on. Ja pari aikaisempaa peliä meni aika paljon penkin alle, että ei siitä voi oikeastaan kuin parantaa, että omalla pelillä sillä kuuluisalla niin pitäisi niin ihan voitona vaimmekin olla käsissä. Että. Mites Jukka, teillä on melkoisesti ollut tällä kevätkaudella loukkaantumisia, mutta ilmeisesti nyt suurimmat loukkaantumiset on taakse jäänyttä elämää, jos ajatellaan esimerkiksi sinua. No kyllä on valitettavan paljon tullut kaiken näköistä, että itsellä varsinkin on ollut, että onko tässä nyt 4 vai 5 kertaa ollut sama flunssa syksyn aikana ja alkaa itselläkin vähän hermot menemään, jos näin voisi sanoa. Ja Iltasen Eetu on tänään sivussa kokoonpanosta, mutta muut on ihan pelikuntoisia kavereita. Että. Sä sanoit tuossa äsken, että teillä on terotettu noita Hongan kuvioita, niin mitkä on ne tärkeimmät asiat Hongan joukkueessa, mitkä me tänään tulee karsi pois pelistä, jotta pisteet saataisiin jätettyä tänne Saloon? No, Hongan peli liikkuu aika paljon just niinku ylikentän leikkauksilla ja sisäpelillä, eli pitäisi saada niitä syöttölinjoja vähän otettua, ettei ne pääse niin vapaasti pyörittämään ja kääntelemään sitä palloa. Ja sitten sisäpelaajilla niin koitettaisiin vähän kovuutta antaa ja ylipuolustaa niitä, ettei ne pääsisi niin helpolla siellä korin alla. Tämmöisillä eväillä lähdetään liikenteeseen. Selvä juttu Jukka, kiitoksia ja tsemppiä peliin. Joo, kiitoksia. Hongan Maurizio Pratesi, 2 kertaa ollaan kohdattu Vilpas tällä kaudella ja molemmilla kerralla teillä on tullut melkoisen helppo voitto. Mitä luulet, minkälainen joukkue siellä tänään on teille tulossa vastassa? Varmasti vahva kotijoukkue. Salo pelaa tosi hyvin kotona ja niillä on hyviä pelaajia, mutta me vaan pelattiin kotona paremmin. Kyllä varmaan tulee tosi tiukka vääntö. Mites Honka, teillä on myös melkoisesti ollut tällä kaudella loukkaantumisia ja melkoinen pelitahti noiden Euroliigan pelien takia. Alkaako se tuntumaan jo reisissä niin sanotusti? Kyllä se pikkuhiljaa, että niinku, on vaikea lähteä peleihin, kun on 6 jätkää treeneissä ja 6 jätkää peleissä. Et nyt pikkuhiljaa alkaa painoa jaloissa, mutta kyllä pitäisi tulla pelaajia tulla takaisin loukkaantumisen jälkeen, että se pitäisi vähän helpottaa tuossa kuukauden päästä suunnilleen playoffit aikaa. Mites sun oma tilanne? Sulla on ollut pikkusen selän kanssa ongelmia, mikä on tällä hetkellä sen tilanne? No se on parempaa päin mun mielestä koko aika, mutta ei vielä niinku ihan 100%, mutta musta tuntuu, että ehkä jos olisi playoffeja itseensä ihan niinku 100%, mä olisin tyytyväinen. Mitä luulet, mitkä tulee olla tänään avainasiat, jotta Espooseen saataisiin pisteet vietyä täältä Salo-hallista? No varmaan niiden, jos me saadaan kontrolloitua niiden ulkopeliä, ne ei pääse heittämään kolmosia, ne on hyvä heittävä joukkue, niin mä uskon, että me sitten pärjätään. Kiitoksia Maukka ja tsemppiä matsiin. Joo, kiitos. Koripallon miesten SM-sarjaa ja Salo-hallista Vilpas Vikings Espoon Honka. Tervetuloa myöskin illan kommentaattori Aleksi Iltanen. Kiitos ja toivon mukaan tulee yleisöön menevä ja hyvä peli, varsinkin Vilppaan. Eli meidän Vilpas ja Honkahan pelaavat tässä niin sanotusti samassa lohkossa. Lohkojakohan koripallon miesten SM-sarjassa tarkoittaa sitä, että nämä joukkueet, jotka samassa lohkossa ovat, kohtavat toisessa 4 kertaa. Ja 2 kertaa Vilpas Vikings ja Honka ovat tällä kaudella jo pelanneet molemmilla kerroilla tuolla Espoossa. Honka otti melkoisen helpon voiton. Honka on kyllä ehdottomasti yksi ennakkosuosikkia tälläkin kaudella, vai mitä Aleksi? Joo, Hongalla on varmaan tällä hetkellä SM-sarjan parasta heidän hyökkäyskuviointi, että heillä on varmat kuviot, ne toimii aina, jokainen tekee oma hommansa tuolla kentällä ja sitten heillä on semmoinen herra kuin Marcus Grant, joka on mun mielipiteen mukaan tällä hetkellä SM-sarjan paras jenkki, todella monipuolinen, vaikkakin hänellä on ollut vähän loukkaantumisia ongelmia polven kanssa, niin kyllähän tälläkin hetkellä vielä on aivan niin kuin
supertähti tähän liigaan. Ja yksi näistä Hongan tämän kauden runkopelaajista on Olli Nikitin, joka tuolla Pussihukista täksi kaudeksi siirtyi Honkaan Pussihukissa ja vähän Kimi Klimperin varjoon, mutta tällä kaudella on osoittanut olevansa ehdottomasti yksi SM-sarjan kovimmista takamiehistä. Joo, Olli on nostanut profiiliaan todella loistavasti tälle kaudelle, että juuri hän jäi Kimin varjoon tuolla Pussihukissa, niin kuin sanoit, ja tänne tultuaan niin pelannut kovia minuutteja, tehnyt kovia ratkaisuja, on armottavan hyvä heittäjä ja niin kuin kaikki tietää, niin varsinkin pelaajat, niin hän on loistava johtamaan peliä ja oikeastaan ainut tuollainen puhdas pelijohtaja tuolla Hongan joukkueessa. Ja voidaan vielä nostaa esiin tuolta muita miehiä, niin Heikki Zitting on samanlainen kaveri, että amerikkalaispelaajan varjossa ollut nämä vuodet ja nyt päässyt pelaamaan, niin Heikki on ollut todella kova oikeastaan molemmissa päissä. Honka lähtee tänään seuraavalla kokoonpanolla otteluun Sean Huff, Jukka Hemdahl, Aki Ulander ja aloitusviisikko Marcus Grant, Mauricio Pratesi, Markus Hemdahl, Olli Nikitin ja Heikki Zitting. Kotijoukkue Vilpas Vikings tänään kokoonpanossa Kalle Lausti, Ilpo Jalonen, Markku Koivisto, Timo Humalamäki ja Jukka Kataja. Ja aloitusviisikko Derek Stroud, Dante Bright, Samu Kaaresvirta, Mikko Arvosilta ja Mika Westerinen. Kun näitä aloitusviisikkoa Aleksen katselee, niin tuleeko jotain ajatuksia mieleen, minkä tyyppistä pelutusta molempien joukkueiden valmentajat, varsinkin puolustuspäässä, meinaavat? No Hongalla on ainakin aivan toi normaali aloitusviisikko ja luulen, että Hemdahlin Markus varmaan ottaa Derek Stroudin tänään, että viime kauden pelejä kun miettii, niin Derek oli todella niin kuin vaisu Hemdahlin pidessä, mutta taas viime pelissä hän oli oikeastaan ainut kilpailija Honkaa vastaan, ketä taas teki Korea, että siihen nähden varmasti tulee jonkinnäköistä juttua Hemdahlin ja Stroudin välillä. Ja sitten tämä Vilppaa-aloitus on kyllä mun mielestä aivan oikein, että Arosilan Mikko on pelannut loistavia pelejä nyt ja nyt hän on sitten oikeastaan ollaan odottu, koska hän pääsee aloitukseen, nyt hän on tuolla aloituksessa ja toivon mukaan Mikko tuo omalla puolustuspelillään ja myös noilla loistavilla ratkaisuilla, mitä viimeksi nähtiin, niin hyvää tähän Vilppaan peliin. Kaikki valmiina ottelutuomareina tänään Ilkka Veijo, Matti Eskola, aloituksessa vastakkain Stroud ja Hemdahl. Stroud tämän voittaa puolittain aloituksen ja Arvosilta käy pelastamassa pallon suoraan Zittingin käsiin, josta me pallon riistää Samu Kaaresvirta ja avauspisteet on tosiasia. Kaiken lisäksi vielä me virheitä. Virheentekijänä numero 4 Marcus Grant, se on ottelu ensimmäinen virhe ja se tarkoittaa sitä, että 2 pistettä kori hyväksyttiin ja bonusheitto vielä kaupan päälle Samu Kaaresvirta, joka on kyllä ehdottomasti ollut Vilppaan runkopelaaja suomalaisista. Me tällä kaudella valitettavasti Samullakin noita loukkaantumisia ollut hiukan liikaa tässä alkukaudesta. Joo, että mietitään vaan, että miten poika olisi pelannut, jos olisi saanut olla terveenä. Että loistavia pelejä. Alkukaus meni ehkä siihen, että hän oli hyvä peli, huono peli, hyvä peli. Nyt Samu on saanut tuon homman tasaantumaan aina silloin, kun on pelannut. Että hän pelaa aina tuosta 10 pisteen keskiarvoa ja oikeastaan ainut pelaaja Vilppa-joukkueesta, joka on onnistunut kaukoheitoissa hyvin, niin kuin hänet odotetaan. Ja uusi vapaaheitto johtui siitä, että Hongamies lähti liian aikaisin levypallotilanteeseen ja toista kertaa Kaaresvirtaa ei me tuolta bonusviivalta erehdymme, vaan tilanne 3-0 ja näin loistava alku kotijoukkueelta. Grant vasemmassa laidassa antaa Kaarenuppiin Zittingille, Pratesin korjalle Hemdahlille, Markus Hemdahl vastaan Derek Stroud. Tällä kertaa Hemdahl pääsee heittoon, mutta levypallotilanteessa virheitä. Virheentekijänä numero 15 Mika Westerinen, joka on kyllä ollut myös yksi positiivisista yllätyksistä tällä kaudella Vilppaassa, varsinkin puolustuspäässä pystynyt todella isoja miehiä puolustamaan. Päätyrillä jatketaan virheen jälkeen. Grant pelaa Hemdahlille, Hemdahl Nikitinille. Nikitin edelleen pallon kanssa Zitting Pratesille, me lähtee Pratesi heittoon. Ei antaa Kaarenuppi Hemdahlille, Grant Korinalle Zittingille, Zitting vastaa Westerinen. Mitä tekee Zitting? Menettää pallon siinä, jälleen loistava puolustus. Arosilla Mikko tuli loistavasti tuplaamaan ja Westerin teki aivan loistavasti oikein. Siis on vaan paikalle, että Zitting ei voinut tuosta yhtään mitään. Että loistava joukkojen puolustuksen odotusta. Dante Bright lähtee ajamaan korille ja ajaa röyhkeästi loppuun saakka. Nostaa 2 pistettä ja näin kotijoukkojen johtajamme 5 pistettä. 5-0 tilanne, kun minuutti otteluaikaa takana. Hemdahl Grantille, Grant pallon kanssa vasemmassa laidassa, Kaarenuppiin nyt Pratesille, Pratesin takaisin Grantille, Grant Kaarenupista. Kolmonen, mutta sitä ennen 3 sekuntia puhalletaan Heikki Zittingille ja näin ollen päätyraja Vilppaalle. Aika yllättävää, että puolelta miestä pelissä 3 sekuntia, että harvoin näkee, että kiva nähdä tällainenkin puhallus jossain vaiheessa. Arvosilta pallon kanssa Westeriselle Kaarenuppiin
Mitä tekee Westerinen? Antaa Brightille, Bright korjalle Straudille. Straud tullaan tuplaamaan loistavasti Hongan pelaajien toimesta. Ja nyt on kyllä vaikeuksissa mies saa annettua syötön, mutta me syötte Pratesin käsistä yli sivurajan. Honga käytti aivan samaa huimaa vastaan tuossa viime pelissä. Heillä on tosi loistavat nuo kaksi semmoista, Hemdahl ja Sitting tuplaan loistavasti ne isot miehet. Ja se Hongan pelissä kyllä toimii tosi hyvin. Straudin kolmonen ohi, levypallot Grant antaa Nikitinille. Nikitin lähtee oikealta laitaa tuomaan palloa ja häntä rikotaan virheen tekijänä numero 11. Mikko Arrosilta. Arrosilla ensimmäinen virhe ja Vilppaan toinen joukkuevirhe. Peli jatkuu Hongan sisään heitolla, koska heittotilanteesta ei ollut kysymys. Päätyraja antamaan Marcus Grant, joka siis Lahdessa pelasi muutaman kauden ja täksi kaudeksi siirtyi Honkaan, vaikka oli luvannut, ettei ammattilaiseksi enää koripalloilussa ryhdy, mutta ilmeisesti taaloja lyötiin sen verran käteen, että mies jälleen kentällä on. Nyt Straud pallon kanssa lähtee puskemaan keskeltä, ajan loppuun saakka, me ei saa kakkosta sisään, levypallot ottaa Sitting Grantille, Grant lähtee ohittamaan Brightia, ajan loppuun saakka, me kakkonen ohi, meidän levypallot saa kuin saakin Arrosilta, joka lähtee nyt tuomaan Vilppaa ylivoiman hyökkäystä. Arrosilta antaa Brightille ja Bright ei saa nostettua 2 pistettä. Toi on kyllä ollut jo pari kautta Vilppaan tuonne perisynti, että tuolta korjalta ei noita pinnoja saada tehtyä. No se on ihan totta, että meillä on varsinkin vaikeat korit heittää, paitsi Pratesin pitää kolmosen, mutta tonne kun ei suoraan heitä, niin pallot menee aina pois. Maurizio Pratesi, joka siis muutaman vuoden pelasi ulkomailla ammattilaisena ja nyt tuli Suomeen hiukan leputtelemaan, nimittäin miehen selkä, niin kuin tuossa ennen peliä haastatteluissa kuulitte. Miehen selkä melkoisen huonossa kunnossa ollut, mutta ilmeisesti paranemaan päin ja ehkä mies jälleen ensi vuonna nähdään tuolla ulkomailla, kun Westerisen hypäri ohi. Levypallot ottaa Markus Hemdahl. Hemdahl pelaa Hongassa 2, Jukka Hemdahl eli Markus Hemdahlin pikkuveli, joka tällä hetkellä vaihtopenkillä. Grant pallon kanssa pitää edelleen palloa, lähtee nyt ajamaan korille ja häntä rikotaan virheentekijänä siinä numero 4, Derek Straud, ja se oli Straudin ensimmäinen virhe. Näitä virheitä Straud on muuten viime peleissä saanut melkoisen paljon tollasista niin sanotuista riistoyrityksistä. Joo, ja hän liikaa pelaa käsillä, että jalat pitäisi laittaa töihin tai sitten antaa sen verran löysää, että ne miehet, jolloin me ohjauksemme niin hitaat jalat. Hän ottaa tosi turhia, niin tyhmiä virheitä, alokasmaisia virheitä, käsinlyömisiä ja tällaisia, mitä niin kuin tällä tasolla ei pitäisi enää ottaa. 2 vapaaheittoa Marcus Grant, joka tällä kaudella on peräti 85% tarkkuudella vapaareita heitellyt. Nyt kuitenkin ensimmäinen vapaaheitto ohi. 5-3 tilanne, kun 7 minuuttia 12 sekuntia ensimmäistä neljännestä pelaamatta. Toinen vapaari pussiin ja näin ero kaventuu Vilppaan pisteen johtoon. Arrosilta me pelaamme Straudilla vasempaan laitaan. Straud antaa siihen vierelleen Brightille. Bright Arrosillalle. Arrosilta vastaan Nikitin. Antaa Westeriselle Kaarenuppiin, Westerinen Arrosillalle. Arrosilta Kaaresviralle vaikean näköinen kolmonen, joka menee ohi. Levypallot kuitenkin napsii Westerinen. Westerinen antaa Straudille. Straud vastaan Zittingen. Arrosilta pallon kanssa. Westerinen Straudille korjalle. Ja Straud tekee nuo tutut kiemurrat. Virveli liikkeen ja tällä kertaa onneksi siitä virheitä. Virheen tekijänä numero 10 Heikki Zitting. Oli aika lähellä tuossa taas, että Straudille ei tullut siitä askeleita. Eli oli todella hyvä tuplaus taas Hongan vedältä. Tuomari oli taas Straudin puolelta ja antoi sitten hänelle oikeastaan tuon pallon. Aivan loistava yksilösuolitus siinä Kaaresviralta, mutta Veijo puhaltaa askeleita. No Veijo nyt puhaltaa mitä puhaltaa tähän paikkaan voi sanoa, mutta ei siinä ollut askeleita. Näytti tuolla jumsteppiä eteenpäin ja siitä hyvä suoritus, mutta askeleet puhallettiin. Hemdahl Grantille, Grant vasemmassa laidassa lähtee haastamaan laidasta Brightia, ajan loppuun saakka, kakkonen kuitenkin ohi. Hyökkäys levypalloissa Heikki Zitting, joka vuorostaan lähtee ajamaan korille, nousee heittoon ja vanhan koulun levyn kautta tuosta parista metristä heitto sisään, näin vierasjoukkueen Honka pisteen johtoon ensimmäistä kertaa tässä ottelussa. Dodge Bright jälleen siirtynyt takamieheksi, me pelaa vasempaan laitaan Straudille, Straud Westeriselle. Westerinen takaisin Straudille, Straud aivan vapaana 3 pisteen heitossa, eturautaan menee, hyökkäys levypalloissa Westerin, mutta loppujen lopuksi pallo saa Grant, joka löytää aivan vapaana olevan Zittingin. Ja Zitting nostaa rauhallisesti 2 pistettä, näin 3 pisteen johto Hongalla 5-8. Tällä hetkellä sarjataulukossa Honka toisena 18 voitolla ja 3 häviöllä ja Vilpas 7. 11 voitolla ja 12 häviöllä. Hongalla tosin 2 peliä vähemmän pelattuna kuin muilla joukkueilla johtuen noista Euroliigan matseista. Mutta joka tapauksessa
kakkosena siltikin sarjataulukossa. Samalla kun ahnaasti Derek Stroud käy hakemassa hyökkäyslevypalloa ja nostaa 2 pistettä tilanteeksi 7-8, kun Nikitin antaa Pratesille. Ja Nikitinin jalat ovat päätyrajasta yli ja näin päätyrajan Vilppaalle. Arvosilta avaa Kaaresvirralle. Kaaresvirta puolestaan Vilppaan takamiehenä. Tämä ihan mielenkiintoinen tämä Vilppaan pelutus siinä mielessä, että siellä me toimii vuorotellen pelirakentajina Doncha Bright, Mikko Arvosilta ja Samu Kaaresvirta. Bright pallon kanssa nyt ei nyt oikein löydä vapaata syöttöpaikkaa Stroud kakkosessa ja Stroudin kakkonen varmasti sisään ja näin Vilpas jälleen pisteen johtoon. No tuo pelirakentajakysymys Vilppaa sen takia just oikeastaan hauska, että heillä ei yhtään tuosta normaalia pelirakentajaa ole, kun esimerkiksi oli Nikitin. Samu ja Mikko oikeastaan molemmat kakkosia ja Donta kakkonen, kolmonen, niin heistä joku voi ajalla sinne mennä. Ei se pallon tuominen oikeastaan niin vaikeaa sitten ole kuitenkaan. Siellä levypallotilanteessa me taistelevat pallosta Chitting, Bright ja Stroud ja tällä kertaa sitten Stroudin käsistä pallo yli ja päätyraja Hongalle. Marcus Grant avaamaan päätyrajaa. Antaa Chittingille, Chitting lähtee ajamaan keskeltä, me syöttää kuitenkin puolenkentän tuntumaan Nikitinille. Nikitin nostaa siellä me sormet pystyyn kuvion merkiksi, Hemdal Pratesille, Pratesin pallon kanssa antaa Nikitinille, Nikitin kaaren nupissa ja me nyt siellä puhalletaan virheitä. Virheen tekijänä on numero 15 eli Mika Westerinen, ilmeisesti siinä Westerinen esti Chittingiä leikkaamasta tuonne koriin. Joo, näin kävi, taisi ottaa vähän kädestä kiinni, isojen miesten painia. Se oli Vilin toinen virhe vaan, että ne ei tiedä enempää ottaa. Samalla me myös Vilpan joukkueen virheet täyttyvät, eli tästä edespäin kun rikotaan, niin mennään vapariviivalle samalla aivan loistava syöttö. Maurizio Pratesilta korjalle Chittingille jälleen Chittingen 3 sekunnissa, eli näköjään hyvin herkästi Veijo nämä 3 sekunnin rikkeet tänään tuomitsee, mutta me tähän mennessä se on ollut pelkästään hyvä asia Vilppaalle. Kaaresvirta Westeriselle, Westerinen kakkosessa aivan vapaana, kakkonen ohi hyökkäyslevyn pallossa jälleen Derek Stroud, joka puskee väkisin kakkosen sisään, kaataa siinä vielä Chittingin lattiaan ja 11-8 Vilpas Vikings ottaa 3 pistettä, kun 4 minuuttia on pelaamatta ensimmäistä neljännestä. Nikitin pallon kanssa vastassa Arrosilta. Antaa kaaren nuppiin Chittingille, joka lähtee 3 pisteen heittoon, joka on melkoisen harvinaista kyllä. Me tältä mieheltä kolmonen ohi, levypallot ottaa Bright, joka lähtee nopeasti tuomaan Vilppaa hyökkäystä. Ajan loppuun saakka, me syöttää korjallemme Arrosillalle, Arrosilta saa kuin saakin pallon. Ja heitokin aikaiseksi, mutta me vaikeasta asennosta heitto ohi ja levypallot ottaa Hemdal, joka antaa pallon Olli Nikitinille. Nikitin pomputtelee siinä rauhaksi ja ohjailee omiaan. Antaa me Grantille, Grant Hemdalille. Hemdal Chittingille, Chitting Grantille, Grant Nikitinille. Nikitin ei lähde heittoon, vaan antaa aivan loistavasti korille leikkaavalle Heikki Chittingille. Chitting nostaa 2 pistettä ja täytyy sanoa, että toi on kyllä Hongan tavaramerkki ja hyvä sellainen toi, että pallo liikkuu todella kauan hyökkäyksessä niin kauan, että saadaan rakennettua hyvä heittopäätä. Joo, heillä on selvät kuviot tuolle. Jokainen pelaaja tekee juuri se oma homma ja nyt on nähty, että heidän toi pick-and-roll-peli toimii loistavasti. Siellä on iso miehet, Chitting, Hemdal, niin tekevät sellaisia screenejä, että miehet ainakin jää niihin screeneihin ja sitten on kiva antaa sitten Nikitinin tuonne sisälle leikkaavan pelaajalle nättiä passeja. Samalla on Derek Stroud toisessa päässä 2 pistettä ja toisessa päässä riistoyritys ei onnistu ja Marcus Hemdal pääsee vapaasti heittämään 2 pistettä pussin pohjille 13-12. Reilut 2,5 minuuttia ensimmäistä neljännestä pelaamatta, kun Arosillan kolmonen menee ohi. Hyökkäys levypallossa jälleen siellä Derek Stroud, mutta tällä kertaa Hemdal hänet sulkee pois tilanteesta. Antaa Chittingille ylivoimahyökkäys, jonka päättää Maurizio Pratesi. Nostaa aivan vapaana 2 pistettä ja jälleen Honka pisteen johtoon 13-14. Vähän uneliasta peliä tuntuu olemaan molemmin puolin, että tuollaista mennään vaan päästä päähän, joku heittää aina välillä ja ei oikeastaan semmoista räväkkytä nyt, se puuttuu tästä pelistä kokonaan, että toivon mukaan sitä alkaa tulee kohta. Kun Kaaresvirta harha syöttöön, siihen syöttöön pääsee väliin Westerinen ja Westerisen käsistä sitten pallo Chittingille. Chitting antaa Grantille, Grant lähtee ajamaan korille. Ajan loppuun saakka, kakkonen kuitenkaan osuudessa vehkeisiin ja levypallon tilanteessa virheitä. Virheen tekijänä Maurizio Pratesin ensimmäinen virhe ja Hongan 3. joukkuevirhe. Samalla Honka vaihtaa kentältä pois Chittingin ja kentälle numero 15 Aki Ulander. Vuonna 1981 syntynyt 207-senttinen sentteripelaaja, joka myös alkukauden kärsi loukkaantumisesta, mutta nyt on jälleen pelikunnossa. Joo, iso kaveri, että hyvät liikkeet tuolla korjalla, mutta hän on kyllä tolkuttoman hidas sitten, että häntä vastaan kyllä pallo liikuttamalla, niin saadaan kaveri aika kiviren vaikutuksen, mitä Huima käytti juuri viime
pelissä Honkaa vastaan. Ja myös Vilpas vaihtaa 2 pelaajaa kentälle, Jukka Kataja, joukkueen kapteeni ja Ilpo Jalonen ja kentältä Westerinen ja Aro Silta. 3 ohi, me jaamme levypallot Hongalle. Nyt Sitting vastassaan Jalonen puolen kentän tuntumassa. Rauhallisesti me lähtee rakentamaan hyökkäystä. Antaa Pratesille oikeaan laitaan. Pratesi vastaan Kaaresvirta. Yksi tänne ottelun mielenkiintoisimpia taistelupareja. Pratesin kakkonen menee ohi, mutta me siellä viimeiseen saakka taistelee Markus Hemdahl, joka tippaa loppujen lopuksi pallo sisään. Näin tilanne 13-16. Jukka Kataja aivan loistava syöttö Korjalle Straudille, mutta Straud ei 2 pistettä saa tehtyä, vaan loppujen lopuksi me miehen jalka yli pääty rajan. Ja me tässä vaiheessa ottaa aikalisän Honka. Se on ottelu ensimmäinen aikalisä. Hongan valmentaja Mihailo Pavisevits tuli muistaakseni pari kautta sitten Hongan valmentajaksi ja on kyllä saanut melkoista jälkeä tehtyä. Joo, että taitaa olla jopa 3 kautta. Ja noi samat kuviot oikeastaan, hän on systemaattisesti peluttanut tuo samaa systeemiä, että kuviot tehdään juuri niin kuin hän haluaa ja jokainen pelaaja tekee omat hommat. Ja kyllä huomaa, että hän on tällä hetkellä varmasti niin kuin tämän koko sarjan niin ammattimaisin valmentaja. Ja ei tänne nyt varmaan tuolta Jugoslaviastakaan hankita niin kuin ihan mitään turistia tonne penkin päähän. Jos katsellaan Hongan joukkuetta yleisesti, niin sieltä puuttuu siis paljon pelaajia edelleen loukkaantumisten takia, muun muassa Juuso Pöyhönen ja Tero Kuivalainen. Tämä Kuivalainen on vuonna 1984 syntynyt 192-senttinen pelirakentaja, joka pelasi alkukaudella loistavasti 8,4 pisteen keskiarvolla. Eli ilmeisesti myös Hongalla toi junioripuoli ihan kondiksessa. Joo, heillä on hyviä tällaisia nuoria kavereita, jotka heidän kakkosjoukkueella pelaa tuolla divisioonassa muistaakseni, niin nämä pojat pelaa siellä ja ei huonosti pelaakaan. Ja niin kuin Kuivalainen kävi tuossa näyttämässä taitojaan tosiaan niin kuin alkusyksystä, niin kyllä hän pelasi loistavia otteluita ja varsinkin tuo 3 takana oli kyllä aika murskaavan tarkka. Aikalisä me pidetty Hongalta viisikko Hemdahl, Grant, Pratesi, Nikitin ja Ulander, ja Hemdahl nostaa siellä 2 pistettä ja tyrmää vielä Straudin kaupan päälle. Ja me vilppaltamme kentällä viisikko Kataja, Jalonen, Kaaresvirta, Straud ja Bright. 13-18 5 pisteen johto Hongalla, kun 50 sekuntia edellä ensimmäistä 10 minuuttista. Kaaresvirta Jaloselle, Jalonen Kaarenupissa Kaaresviralle, Kaaresvirta antaa keskelle leikkaavalle Brightille, ja Bright nyt hiukan vaikeuksissa ja syöttää Kaaresviralle, mutta siinä on 3 sekunnin rike. Ja taas puoleltaan 3 sekuntia. Nyt se oli ihan oikein puhallettu ja nyt Honka siirtyy paikkaan ja Vilpas oli heti kauheassa vaikeuksissa. Ei näköjään tuu ihan automaattisesti tuo paikkapeli, että se pitäisi tulla tällä tasolla, että automaattisesti pelaa paikkapeli. Ja toi pudotus ja Donta Bright oli aivan yksi tuolla keskellä ja tuollainen aivan älytön syöttö siellä tulos ja sitten vielä 3 sekuntia. Että siinä nopea puolustuksen vaihto niin yleensä toimii, niin kuin nyt juuri Pavisevits sen teki ja se toimi heti. Vilpas Vikingsin valmentaja Tommi Koskinen ottaa tässä vaiheessa aika lisän. Tähän mennessä matsi on kyllä näyttänyt siltä, että Vilppala ei hirveästi tonne Hongan korjalle ole asia. Joo ei, että jos miettii, että heillä on siellä Markus Hemdahl, joka on loistava iso puolustuspelaaja, Heikki Zitting myös iso kaveri ja Markus Grant pystyy puolustamaan isoja kavereita, pystyy hakemaan levypalloja olemaan siellä edessä, niin nyt heillä on Ulanderi siellä myös iso kaveri, niin kyllä sinne Straudinkin on aika vaikea mennä. Et luulen vielä, että Hemdahlilla ja noilla isoilla kavereilla on vähän enemmän tuolla papuakin tuolla kädessä, että sinne ei niin vaan asiaa, että sieltä heitetään aika äkkiä ulos 3 sekunnista. Koskisen aikalisä pidetty, molemmat joukkueet jatkavat samoilla viisikoilla. Ja sivuralla jatketaan 3 sekunnin rikkeen jälkeen. Hemdahl avaa Nikitinille. Nikitin ylittää nyt puolen kentän. Pitää edelleen palloa, häntä aggressiivisesti Jalonen puolustaa. Grant pallo Ulanderille. Ulander Nikitinille. Nikitin vasemmassa laidassa 3 pisteen takana. Lähtee suoraan kuljetuksesta 3 ohi. Levypallot käy napsimassa Samu Kaaresvirta, joka lähtee nopeasti tuomaan vilppaa hyökkäystä. Antaa Jukka Katajalle. Kataja Kaaresvirralle. Molemmat sekä Kataja että Kaaresvirta kärsineet aivan tässä viime viikkoina kyllä loukkaantumisista. Samulla hirveä flunssa ja Katajalla nilkka ja flunssa yhtä aikaa. Toivon mukaan pojat kuitenkin nyt parhaassa kondiksessa ovat, kun Bright lähtee 3 pisteen heittoon ja nakuttaa 3 sisään. Siinä oli kova 3. Donce Brightilta aivan viime sekunneilla kolkki sisään ja päästään huomattavasti mukavimmista asemista toiselle 4. Se oli todella kova 3 Donta Brightilta. Siinä oli kädet naamalla ja puolustaja ihan iholla ja tällainen fadeaway vähän takakenoinen heitto ja siellä se oli, että no on just sellaisia heittoja mitä tarvitaan ja odotan mun mielestä jenkkipelaajat juuri tollaisia ratkaisuja.
heidän pitää pystyä kyllä yksityistä vastaan ja tekemään tommosia kovikoreja. Se on ehkä sen takia heitä tänne oikeastaan hankittu. 16-18 on tilanne ensimmäinen neljänneksen jälkeen ja nyt lyhyelle tauolle. Ensimmäisen neljänneksen jälkeen 16-18 tilanne, Hongan 2 pisteen johto ja täytyy sanoa, että noin aikaisemmat tämän kauden Honka-pelit nähneenä niin huomattavasti mukavampaa katsottavaa tämä on, nimittäin kyllä tuolla Espoossa, kun Vilpas 2 kertaa on käynyt vierailemassa ja ottamassa siellä melkoisen rökälle tappion, niin kyllä ne on ollut aika karmeata katsottavaa. Toivon mukaan kyllä Vilpas saa nämä tappiot nostettua omaksi vahvuudeksi ja ovat sisuntuneita niistä ja mikä se mukavampaa olisi, kun sarjan kakkosena majaileva Honka kaataa tänään Salohallissa. No siinä on hyvät mahdollisuudet. Luulen, että Honga vähän painaa nämä pelit jo niin kuin Maukkokin tuossa haastattelussa sanoi, että jaloissa painaa. Että heillä on Eurocupin matseja ollut ja he pelaa oikeastaan 7 miehellä tämän koko kauden on painon läpi, kun on loukkaantuneena. Tuo huimapeli on antoi siitä viitteitä, että Huima oli voitoavoimetkin tuossa viime pelissä Honkaa vastaan ja ei niitä käyttänyt. Että kyllä Honka on varmasti selvästi väsynyt joukkue ja se näkee tästä eka erän pelistäkin, että jotenkin heillä on sellainen flegmaattinen ote tähän peliin. Toinen 10-minuuttinen valmiinen alkamaan Grant, Huff, Chitting, Ulander ja Nikitin. Honga viisikkomme Vilpalta Bright, Stroud, Jalonen, Kataja ja Kaaresvirta. Jalonen pallon kanssa lähtee suoraan kuljetuksesta heitto ohi, mutta me siellä puhalletaan virheitä. Virheen tekijänä numero 10 Heikki Chitting, joka saa itselleen toisen virheen. Joo, tuli aivan selvä virhe, että Heikki meni, Ilpo lähti heittoon ja Chitting Heikki meni tuonne alle sitten ja sinne ei saa mennä. Ja pieni kontakti, ei se nyt paljon vaikuttanut heittoon, mutta säännöt on säännöt ja Ilpo on 2 heittoa ja Ilpohan on varmaan vapaa heittäjä. Tällä kaudella on Ilpon vapaa-heittoja heitellyt 78% tarkkuudella ja varmuus jatkuu. Ensimmäinen vapari sisään, näin eroa enää piste. Ja me toinen vapaa-heitto Ilpon Jaloselta. Myös varmasti pussin pohjille, näin tilanne tasan 18-18. Nikitin pallon kanssa vastassa edelleen Jalonen, joka ihan mukavasti on Nikitin tähän mennessä puolustanut ja toivon mukaan me jaksaa painaa loppuun saakka. Antaa Chittingille, Chitting Grantille, Grant antaa Nikitinille, Nikitin lähtee laidasta ajamaan korille ja hohohohoi, mikä blokki. Vilppaan kapteeni Jukka Katajalta, siinä kyllä huomattavasti pienempään Nikitintä kohdeltiin jo, voisi sanoa kaltoin tuolla korjalla. Ja mä blokista pallo yli ja päätyraja Hongalle. Grant avaamaan päätyrajaa, avaa suoraan korjalle Chittingille ja Chitting blokataan se tällä kertaa Samu Kaaresvirran toimesta. Ja ylivoimahyökkäyksen päättää Ilpo Jalonen ja hänen heittonsa ohi. Ja myös Donta Brightin heitto ohi ja myös Jukka Kataja heitto ohi, mutta Kataja taistelee pallon loistavasti vielä Vilppaalle. Siinä Vilppaan suomalaiset Kataja ja Kaaresvirta äsken kyllä näyttivät, että ponnistusvoimaa löytyy ja turhaa heittelemään kannata tulla, kun Kaaresvirran 3 menee ohi, mutta levypallot ottaa kukas muu kuin Derek Stroud ja Straudin heittoyritys siinä menee Grantin käsiin ja ilmeisesti aika kyseenalainen tilanne. Näytti kyllä tänne selostamoon siltä, että Grantin käsistä pallo olisi yli mennyt, mutta tuomari sanoo laki ja nyt on pallo jo Vilppaan puolustuspäässä. Ja Vilppa on siirtynyt paikkaan. Huff pallon kanssa suoraan kuljetuksesta kakkonen ohi, levypallot ottaa Donta Bright. Bright nopea syöttö Jaloselle, Jalonen ei kuitenkaan saa suoraan kuljetuksesta kakkosta sisään, mutta Derek Stroud varma ranne roihua tuolta vasemmasta laidasta ja 2 pussi ja näin Vilpas johtoon 20-18. Nikitin pallon kanssa antaa Grantille, Grant vasemmasta laidasta Chittingille, Chitting lähtee nyt ajamaan keskeltä ja ottaa siinä epäsäännöllisen kuljetuksen. Joo, vähän kyseenalainen tilanne, että se pallo jäi hänen käsistään pois, mutta taas tuomari sana ollaankin. Nyt toi Vilpan paikka toimii kyllä tosi hyvin mun mielestä ja on päässyt puolinopealla tuosta paikasta iskemään ja Honka on oikeastaan nyt helisemässä.
Toivon mukaan paikka toimii loppuun saakka, kun pallo nyt Brightilla. Bright antaa Jaloselle, Jalonen vasemmassa laidassa. Kääntää toiseen laitaan Kaaresvirralle, Kaaresvirta Brightille ja nyt siellä puhalletaan Samulle hyökkääjä virhe. Melkoisen hepponen tilanne ilmeisesti siinä sitten tuomarin mielestä Samu vasten sääntöjä vapaata kättään käytti. Tai sitten Samu on vaan niin vahva. Niinpä. Nikitin pallon kanssa. Siinä torpataan kyllä Jalonen todella rumasti Zittingin screenissä ja Nikitin ei tätä jää ihmettelemään, vaan nakuttaa kakkosen pohjaan. Näin tilanne tasan 20-20. Jalonen pallon kanssa lähtee suoraan kolmoseen. Jalosen kolmonen menee ohi ja levypallot saa kuin saakin itselleen Zitting, joka nyt sitten rauhoittaa ja antaa pallon Grantille. Grant vastassaan Jalonen Haffille ja Haff suoraan Jalosen käsiin ja jälleen vilppalaisemme nyt vastaisku mahdollisuus ja Kaaresvirta saakin pallon ja lähtee ajamaan korille ja ajaa loppuun saakka ja nostaa 2 pistettä. Siinä me Samu Kaaresvirta kyllä käytti hurjaa ponnistusvoimaansa hyväksi juuri niin kuin pitää. Kyllä joo, vaikka siellä Ullanerin vasta sai tulla, ne on selvästi hitaampi ja Samu pomppua sitä luokkaa, että ei pysty Ullanerinkään tuosta blokkaamaan ja nätisti ajoi sitä ohi ja teki nätin kakkosen. Zitting lähtee ajamaan korille ja siinä melkoisen vaikean näköinen heitto, mutta sisään menee ja samalla me Nikitin riistää pallon Straudi huonosta syötöstä. 22-22, noin on kyllä semmosia virheitä, että me niitä on parissa edellisessä pelissä tullut luokattoman paljon ja esimerkiksi tuommoinen päätyrajan antaminen, niin se pitäisi ehdottomasti hoitaa aina omilleen. Mutta näinkin voi käydä, kun Nikitin lähtee ajamaan korille ajaa loppuun saakka ja siinä oli todella vahvaa ajo ja me parasta Olli Nikitintä. No se oli nättiä jo Ollilta, että paikkaa vastaan ajoi tonne saumaan ja siinä ei paikan alamiet pystynyt mitään hänelle. Et hänkin on aika ponnistusvoimainen kaveri ja tuli siitä ja teki nätin kakkosen. 22-24, kun Katajamme kakkosessa menee ohi ja levypallot saa kuin saakin Haff. Haff lähtee itse tuomaan Honga hyökkäystä. Pitää edelleen palloa, antaa nyt Nikitinille puolen kentän tuntumaan, jossa Nikitin lähtee rakentelemaan hyökkäystä. Antaa Grantille, Grant Korinalle Zittingille, Zitting vastaa Straud ja Zitting nostaa aivan ilmaiseksi 2 pistettä. Ei pysty Straudankaan yhtään puolustamaan Hemdalia ja Zittingin tuolla korjalla, että en tiedä onko sitten, että pojat on vaan niin kovia tai onko se vähän asenteessakin, että pitäisi ottaa varmaan toi koko syöttölinja tosta yli ja pitää nämä miehet ilman palloa. 22-26 tilanne, 6 minuuttia jäljellä kolmatta neljännestä, kun Kataja hukata pallo, saa sen pidettyä kuitenkin itsellä ja lähtee nyt suoraan kuljetuksesta kakkoseen. 24-26 vilppaa Viikinkien kapteenimme viime vuoden tulokkaaksi SM-sarjassa valittu Jukka Kataja kaventaa eron 2 pisteeseen, kun Aki Ulander vahva sentteriliike ja levyn kautta kakkonen pohjaan. Straudava päätyi Ryan Brightille, joka ylittää rauhallisesti puolen kentän. Ja ilmeisesti siellä on myös Hongalla tällä hetkellä paikkapuolustus. Joo on. Pallo on mennyt Katajalla, Kataja antaa Kaaresvirralle, Kaaresvirra kakkonen suoraan kuljetuksesta ohi. Levypallot ottaa kukas muun kuin Derek Straud, antaa Jaloselle. Jalonen Kaarenuppiin Katajalle, Kataja lähtee ajamaan korille, ajaako loppuun saakka ja antaa Kaaresvirralle ja Kaaresvirran kolmonen laidasta. Ja tällä kertaa kolmonen menee ohi eikä Samu enää erehdy ja näin tilanne 27-28, kun reilu 5 minuuttia pelaamatta ensimmäistä puoliaikaa. Nikitin pallon kanssa, Nikitin Haffille, Haff Grantille. Grant vastaan Bright, Grant puolestaan kolmosessa ja Grant kyllä kuittaa tuon äskeisen tilanteen ja nakuttaa Brightin naamalta kolmosen pohjaan 27-31. Jalonen Kaaresvirralle, Kaaresvirta Jaloselle, Jalonen lähtee ajamaan keskeltä, ajako loppuun saakka, kyllä ja oli melkoinen ratkaisu Ilpo Jaloselta, hirmuinen kaaripallo pitkien miesten yli, mutta se on pääasia, että sisään menee 29-31. Kun Zittingen kakkosessa ohi menee ja vielä me koettaa tipata pallo sisään Ulander, mutta sekin menee ohi, levypallot ottaa Bright ja nyt ajaa loppuun saakka Jalonen, hänet torjutaan ja me samalla siellä puhalletaan ilmeisesti virheitä. Kyllä vaan virheen tekijänä on Hongasta numero 8 eli Sean Huff. Sean Huff vuonna 1984 niin ikään syntynyt todella lupaava koripalloilija, jonka isä Leon Huffhan valmentaa Porvoon Tarmon miesten koripallon SM-sarjan joukkuetta. Samalla Honka muuten vaihtaa kentältä pois Ulanderin kentälle takaisin Maurizio Pratesi. Joo, ja huomaa, että Sean on perinyt isältä, että Leonhan oli myös suhkot hyvä ponnistaja aikoinaan ja Seanillahan ponnistusvoimaa on ja hän on varmaan yksi pelaajista, mikä toivon mukaan suomalaisista tulee pääsemään vielä Euroopan kentille. Hänellä on siellä kaikki saumat, että fysiikkaa löytyy ja tässä vaiheessa taitoakin, että
tietenkin kaukotaito voisi olla vähän parempi ainakin liikkeestä, mutta hän on nuori kaveri ja varmaan pystyy kehittämään kaikki osa-alueita vielä. Jaloselle 2 vapaaheittoa, me samalla Vilpas vaihtanut kentältämme pois Kataja ja kentälle Markku Koivistomme, mies joka Nokialta täksi kaudeksi Vilpaaseen hankittiin. Ja piste keskiarvo ollut ehkä pienoinen pettymys, nimittäin 4 pistettä. Ja molemmat vaparetti Ilpolta sisään, samalla Ilpo vaihtoi ja kentälle takaisin Mikko Arosilta. 31-31 on tilanne miesten koripallon SM-sarjaottelussa. Vilpas Vikings, Espoon Honka. Arosilta painostaa Nikitintä. Nikitin edelleen pallon kanssa antaa nyt Grantille, Grant Pratesille, Pratesi aivan vapaana kolmosessa ja Maurizio Pratesi laittaa varmasti kolkin pussiin. 31-34, Pratesilla on kyllä todella kaunis heitto ja pelkästään sen kauneuteen se ei jää vaan melkoisen tarkka myöskin niin kuin äskeisestä toi kolmonen osoituksena. Pride Koivistolle, Koivisto Arosillalle, Arosilta korjalle Praitille, Pride vastaan Huff ja Brightia rikotaan, virheentekijänä numero 8 John Huffi ja se on Huffin toinen virhe. Päätyrajalta jatkuu peli. Hongalla muuten joukkovirta tällä hetkellä 3 ja Vilppaalla 1. Arosilta avaamaan päätyrajaa avaa Koivistolle. Koivisto takaisin Arosillalle. Arosilta Kaaresvirralle. Kaaresvirta ohittaa siinä Pratesin, mutta ei enää Nikitintä, vaan Nikitin riistää näiltä pallon. Huff, Nikitin, mitä tekee Nikitin? Nikitin torjutaan tällä kertaa Pridein toimesta ja nyt sitten puhalletaan tuossa pallon tavoittelutilanteessa Markku Koivistolle. Askeleita ilmeisesti tuo pallo oli hallussa, kun hän noin 1 jalan 2 hyppyä otti. Niinpä. Mä en olisi itse tuosta kyllä puhaltanut askeleita, mutta tuommoinen pallon tavoittelutilanne, että Tuomari näki sen tällä tavalla ja hän näki sen tällä tavalla, ei sitä muuta voi sanoa. Haffi vaihtoi hänen tilalleen takaisin kentälle Markus Hemdahl, kun siellä puhalletaan hyökkääjän virheeli ilmeisesti. Taisi olla vähän tuollainen paikkauspuhallus kyllä. Heikki Zitting saa itselleen siitä 3. virheensä, se on meidän kannalta hyvä asia. Ja Vilpas päätyrajan 31-34, 3,5 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa pelaamatta. Arosilta pallon kanssa antaa Praitille. Pride vastaan Nikitin, Pride Arosilalle, Arosilta ei lähde heittoon, heitto harhautus vaan antaa Kaaresvirralle ja Kaaresvirran kolmonen menee jälleen pussiin, 34 on tilanne, kun 3 minuuttia jäljellä ensimmäistä puoliaikaa tasaisissa merkeissä ollaan tätä peliä menty eteenpäin ja me toivon mukaan se yhtä tiukkana ja hyvänä matsina jatkuu. Zitting Kaaren nupistama harhasyöttömme Straudin käsiin ja me pallon käy pelastamassa päätyrajalta Kaaresvirta, joka itse lähtee tuomaan Vilppaa hyökkäystä, ylittää puolen kentän. Antaa Arosillalle. Arosilta nyt pallon kanssa Prideille. Pride lähtee ajamaan korille ja nousee vaparivivan tuntumastamme heittoon. Heitto on harmittavasti ohi. Levypallot ottaa Zitting, joka antaa nopeasti Nikitinille jälleen nopeassa hyökkäyksessä Honka. Ja Nikitin nostaa, kun nostaakin 2 pistettä. Kori hyväksytään ja samalla virheitä. Virheentekijänä on numero 11 Mikko Arosilta, se on Mikon toinen virhe. Ja tässä vaiheessa ottaa Espoo Honka ja Pavisevits aika lisän. Nyt on tässä muutaman viime hyökkäyksen aikana kyllä päässyt aika helposti Honka noihin nopeisiin hyökkäyksiin. Joo, tuosta paikasta se oikeastaan on hyvä ja huono puoli. Siinä on hyviä puolia se, että tuollakin etumiehet pääsee nopeasti tuonne vastahyökkäyksiin ja sinne voi avata iso mies pitkä ja siellä yleensä saadaan ylivoimahyökkäys. Huoneen puoli taas se, että tuollakin heittopaikka pystyy rakentamaan tuonne kulmiin, niin kuin Samu tuossa osoitti, että 1 ajo väliin ja syöttö ulos Mikolta ja Samu heitti 3 just äsken. Ja se, että omi miehen ei pysty sulkemaan, siinä on hyvin vaikea sulkea, koska sulla ei ole oikeastaan sitä omaa puolustavaa, vaan sä otat vaan lähimmän miehen. Ja sit, kun niitä miehiä voi olla isoja miehiä siinä samassa sumpussa, niin ei tiedä ketä se sulkee. Joku voi päästä hakemaan semmosia, varsinkin takamiehet, semmosia niin sanottuja räkäpalloja tuota paikkaa vastaan. Et siinä on hyvät ja huonot puolet ja silloin kun varsinainen heitto tipuu, niin paikkahan on loistava puolustusmaa. Ja ilmeisesti hyvin tärkeää tuossa paikkapuolustuksessa on nimenomaan se, että sinne ajetaan tasaisin välejä jo sinne puolustuksen keskelle. Joo, todellakin. Että tuonne saumoihin ajoja sieltä syöttö ulos tai tiputus tuonne isolle kaverille alle. Että siinä on kuitenkin 2 jätkää silloin selän takana ja sulla on oikeastaan aina ylivoimaa, että kun tuohon keskelle pääsee, niin pystyy syöttämään ihan minne vaan tai heittämään itse. Ja sitä oikeastaan nuorillekin pelaajille sanotaan, että paikka vastaan ei pidä alkaa ruiskia 3, vaan sinne pitää uskaltaa ajaa. Vilpas jatkaa viisikolla Mikko Arosilta, Markku Koivisto, Donce Pride, Samu Kaaresvirta ja Mika Westerinen ja Hongan viisikko Markus Hemdahl, Markus Grant, Maurizio Pratesi, John Huff ja Olli Nikitin. Nikitinin 2 hyväksyttiin.
Ja bonusheitto meni ohi ja nyt sitten Marcus Grant hyökkäys levypallo 2 pistettä ja samalla virheentekijänä numero 15. Mika Westerinen, se on Westerisen 3. virhe, 2 kyllä murheellista hyökkäystä Vilppaan kannalta nyt tullut. Eli 2 pinnaa vielä bonusheitto päälle, 34-38 tilanne ja Grantin vapaaheitto tuon virheen jälkeen. Se menee ohi, mutta siellä käy Markus Hemdahl tuikkaamassa pallon sisään. Koria ei pitäisi hyväksyä. Ei kyllä, koska Hemdahl oli siellä levypallotilanteessa. Uusi heitto pitäisi tulla. 14 minuuttia liian aikaisin. Katsotaanpa mitä tuomarit päättää. Luultavasti Salohalli ei siitä pidä, jos kori hyväksytään. Ei hyväksytty koria, vaan uusi vapaaheitto aivan oikein. Eli siinä liian aikaisin lähti Markus Hemdahl levypallotilanteisiin. Varmasti yhtenä syytä oli Donce Pride, joka me pikkusen antoi vauhtia. Joka tapauksessa korjaa siis hyväksytä 34-38 ja uusinta heitto Marcus Grantille. Ja tällä kertaa Grantin vapaaheitto menee pussin pohjille ja näin 5 pistettä on Hongan johto. Westerinen avaa päätyrajana Brightille. Bright lähtee tuomaan käsi pystyssämme Vilppaa hyökkäystämme kuvion merkiksi ja toivon mukaan kuvio päättyykin mukavasti, kun Bright antaa nyt Arosillalle, Arosilta Westeriselle, Westerinen Koivistolle, Koivisto vastaa Huff, Koivisto Kaaresvirralle, Kaaresvirta lähtee nyt kovaan kolmoseen, kolmonen menee eturautaan, levypallot siitä nappaa Grant ja jälleen nopeassa hyökkäyksessä tällä kertaa Maurizio Pratesi, joka nostaa 2 pistettä ja näin eroa jo 7 pinnaa, 34-41. Reilut 2 minuuttia ensimmäistä puoliaikaa pelaamatta ja nyt pitäisi ehdottomasti Vilppaan tehdä muutama kori, jotta päästään taas hyvin tähän peliin mukaan. Koivisto Westeriselle, Westerinen Kaaresvirralle, Kaaresvirta Westeriselle, Westerinen tuosta vaparivivan tuntumasta hyppyheitto ja heitto menee ohi ja levypallotilanteessa Huffin käsistä pallo yli ja päätyraja Vilppaalle. Tuossa on selvää nyt, että Vilppaan paikassa Vilpas ei pysty estämään koreja, kun heillä on hidas puolustus. Jos se pystyisi puolustamaan, pystyisi lähteä nopeeseen hyökkäykseen. Tässä Honka puolustaa niin hyvin, että pääsee aina nopeeseen hyökkäykseen ja se on kyllä ollut myrkky nyt Vilppaalle. Päätyrajalla jatketaan, Kaaresvirta avaa Straudille, Straud Brightille, Bright Kaaresvirralle. Kaaresvirta, joka on kyllä todella tiukassa vartioinnissa, nimittäin Maurizio Pratesi hänen puolustajana on. Ja nyt lähtee Arosilta ajamaan korille, ajaa loppuun saakka. Ja häntä rikotaan virheen tekijänä numero 7, eli Markus Hemdahl. Hemdahlin ensimmäinen virhe. Ja 2 vapaaheittoa Mikko Arosilta, joka tällä kaudella on vapaaheittoja heittely 76,5% tarkkuudella. Ja tuolla viime keskiviikkona pelatussa Karkkila-ottelussa oli kyllä Mika Westerisen kanssa yhdessä Vilppaan ykköspelaajat. Valitettavasti sieltä häviö tuli, mutta positiivista siinäkin ottelussa oli se, että me löytyi tuolta penkiltä uusia suomalaisratkaisijoita. Arosilla ensimmäinen vapaaheitto menee ohi ja toinen vapaaheitto me Mikolta pussi pohjille. 35-41 eroa, näin 6 pistettä, 1,5 minuuttia jäljellä. Ensimmäistä puoliaikaa Grant pallon kanssa antaa Nikitinille. Nikitin rauhallisesti lähtee rakentamaan Hongan hyökkäystä. Ajautuu nyt oikeaan laitaan, katsoo vapaata syöttöpaikkaa, Hemdahl leikkaa korille, kakkonen menee ohi ja levypallot nappaa Westerinen, joka antaa Brightille ja Bright lähtee nopeasti tuomaan taas Vilppaa hyökkäystä. Vastassaan Nikitin, mitä tekee Bright, me pivot käännökseen ja hänet torjutaan Hemdahlin toimesta. Ja me loppujen lopuksi sitten Brightin käsistä pallo yli päätyrajan. Joo, siinä suoraan sanotaan äidin syliin meni oikeastaan. Siellä oli Markuksella kädet pystyssä ja Bright vaan puski sinne. Ei ollut mitään saumaa tehdä tuosta korjaa. Emma oli Markus sen verran iso kaveri, että ei sinne kyllä tuollaisia suorituksia kannata mennä tekemään. Pratesimme Happille, joka on aivan vapaana kolmosessa. Kolmonen kuitenkin onneksemme ohi. Levypallot ottaa Derek Straud, joka antaa Kaaresvirralle. Kaaresvirta ylittää puolen kentän, pelaa nopeasti Arosillalle. Arosilta Brightille. Bright vastaa Nikitin, mitä tekee Bright, antaa Westeriselle ja Westerinen donkkaa keskeltä pallon sisään. 37-41. Nämä on sellaisia suorituksia, joita pitäisi tulla enemmän. Nimittäin näiden suoritusten vuoksi yleisö tätä koripalloilua tulee katsomaan ja näiden suoritusten takia siitä myöskin pitää. 37-41 loistava donkki Westeriseltä. Ja noi on aina tommoset kovat donkit, niin myöskin melko myrkkyä vastustajajoukkueelle. Niin kuin henkisellä puolella samalla kuin Hemdahlin kakkonen menee ohi ja levypallot ottaa Straud antaa Brightille. Bright edelleen pallon kanssa sooloilee nyt ehkä hiukan turhaa ja nyt antaa hiukan vaikean näköisen syötön Straudille ja Straudin todella vaikea heitto. Tosi aikakin siinä oli jo lopussa ja heitto menee ohi. 37-41 on tilanne, josta lähdetään vartin tauolle ja hetken kuluttua me palataan ääneen Salohallin miesten koripallon SM-sarjaottelusta Vilpas Vikings Espoon Honka.
Toinen puoliaikamme valmiina alkamaan. Vilppaa viisikko Derek Stroud, Dante Pride, Samu Kaaresvirta, Markku Koivisto ja Jukka Kataja. Hongalta Maurizio Pratesi, Markus Hemdahl, Sean Huff, Olli Nikitin ja Marcus Grant. Statistiikka kun katseltaan ensimmäiseltä puoliajalta, niin Vilppaa parhaat pistemiehet. Derek Stroud 10 pistettä, Samu Kaaresvirta 11, Bright 5, Jalonen 6, Arosilta 1, Westerinen 2 ja Kataja 2 pistettä. Honka, Grant 7, Pratesi 10, Hemdahl 6, Nikitin 6, Zittin 10 ja Ulander 2. 37-41 on tilanne, toinen puoliaika käynnistyi Bright Katajalle. Kataja vastassaan Pratesin Stroudille. Stroud Brightille, Bright loistava heitto harhautus, jonka jälkeen syöttö Stroudille. Stroudin kakkonen kuitenkin ohi, mutta hyökkäys levypallotkin on hakemassa Markku Koivisto. Koivisto Stroudille. Stroud harha syöttö. Koittaa tavoitella siinä korille leikkaavaa Katajaa. Jos näitä ensimmäisen puolen tilastoja katsellaan, niin onko niissä Aleksi jotain mainitsemisen arvosta? No se, että Vilpas voitti levypallot yhdellä, että ne menee aika tasaan sinänsä. Yksi mainitseva asia on varmasti toi, että Vilppaan pelaajilla, niin varsinkin näillä vahvistuksilla, ne ei ole hirveästi virheitä. Ja kyllä nyt on nähtykin, että ei he nyt oikeastaan tuolla korjalla sittenkään puolustanut. Että sinne on Zitting ja Hemdahl ja Ulander oikeastaan tullut kävelemään tuonne korjalla ja tehnyt kori. Että sehän näkyy myös tilastoissa sillä, että sä puolustat, sulla tulee aina 1-2 virhettä ihan pakostakin. Ja mun mielestä nämä vahvistukset ei ole puolustanut tänään. Samalla me Kataja rikkoo. Ja me päätyraja Hongalle, me nyt pallo Nikitinille, Nikitin Grantille. Grant lähtee suoraan kuljetuksesta kolmoseen, jonka kääntää viime hetkellä syötöksi. Ja ilmeisesti hän tavoittelee tuota AKK-mainosta. Ja siinä kyllä onnistuu ja näin ollen päätyrajamme Vilppaalle. Koivisto avaa Brightille. 37-41 toinen puoliaika. Käynnissä siis miesten koripallon SM-sarjoittelusta Vilpas Vikings Honka. Bright ylittää puolen kentän, antaa Koivistolle. Koivisto vastaan Haffe. Koivisto korjalle Straudille. Stroud Kaaresvirralle. Kaaresvirta takaisin Straudille. Stroud vastaa Hemdahl, mitä tekee Stroud. Lähtee pakittamaan korille, nousee hyppyheittoon. Hänet kuitenkin torjuu Hemdahl. Ja saa Hemdahl vielä pallo antaa Nikitinille ja jälleen nopeasti tuo Hongan takamies Nikitin pallon Vilppaan puolustusalueelle. Rauhoittaa nyt kuitenkin hyökkäystä. Antaa Haffille. Huff Grantille, Grant oikeassa laidassa 3 pisteen takana, Kaaren nupii Hemdahlille, Hemdahl Huffille, Huff Grantille ja Grantin kolmonen menee sukkana pussin pohjalle 37-44. Siinä jälleen osoitus siitä, miten Honkamalppa pelata vapaa-heittopaikalla. Joo, hyökkäyskielossa on hirveästi aikaa ollut ja sinne Markus Grantille pelattiin 2 screenejä ja hän pääsi ihan vapaana tuosta heittämään. Ja ammattimies ei erehtynyt tuossa 3 pisteen heitossa. Kaaresvirta Koivistolle, me Koivisto Straudille. Hyökkäysaikakin alkaa pikkuhiljaa loppumaan, kun Bright pelaa vielä Katalle. Katajan vaikea heittomme, mutta me virheitä. Virheen tekijänä tässä tilanteessa on numero 8. Sean Huff, ja Huff kalastaa siinä, numero 7. Markus Hemdahl saa siinä itselleen toisen virheen ja 2 vapaaheittoa. Jukka Kataja, joka me tällä kaudella on pelannut Vilppaassa 17 ottelua 23 mahdollisesta ja heitellyt noita vapaa-heittojaan 66,7% tarkkuudella. Nyt kuitenkin molemmat sisään 39-44 5 pisteen johtoon vierasjoukkue Hongalla. Kun Nikitin lähtee tuomaan palloa, vastassaan Kaaresvirta. Nikitin edelleen pallon kanssa ajautuu oikeaan laitaan 3 pisteen taakse. Kiertyy nyt Kaaren nuppi, antaa siihen vierelleen Grantille. Grant Pratesille. Pratesi lähtee laidan kautta ajamaan, syöttää kuitenkin vielä pallon Markus Hemdahlille, joka nostaa 2 pistettä ja samalla vielä virheitä. Virheen tekijänä numero 10 Markku Koivisto ja sen Koivisto ensimmäinen virhe. Taas nätisti pelattiin sinne, että pari screeniä ja pari leikkausta ja Hemdahl oli aivoa paljon tuolla korjalla ja siinä Koivistolla ei ollut mitään mahdollisuuksia hypätä oikeastaan sielläkään, mutta oli vähän myöhässä ja sittenkin vielä Hemdahl korjasi ja vielä heiton päälle. Ja Hemdahlin vapari menee ohi, ei vaan se hyväksytään, koska Donta Bright hyppää tuohon korisukkaan ja se olisi takuu varmasti mennyt ohi muuten toi heitto. Siinä hiukan Donten tyhmyyttä. 39-47 tilanne on 8 pisteen johto Hongalla. Harmittava äskeinen kyllä tuo hyppäys, mutta se on vaan piste ja toivotaan, että Vilpas nyt tästä sisuntuu, kun Bright lähtee 3 pisteen heittoon. Ja Bright paikkaa tuo äskeisen erehdyksensä ja nakuttaa kolmosen sisään. Ja Bright on kyllä me kauden vanhetessa, niin tuolta kolmosen takaa alkanut osumaan huomattavasti varmemmin. Kyllä joo, alkuarvosta ei pitänyt oikein millään sisään. Ja
Se oli samanlainen kolmonen oikeastaan kuin tuossa eka jakso lopulla. Kova heitto, siinä oli Grantin kädet ihan naamalla ja silti Komon lähti ja nätisti pussin pohjalla. Nikitin Pratesille, Pratesin vasemmassa laidassa lähtee ohittamaan Katajaa ja häntä rikotaan. Virheen tekijänä on numero 21 eli Jukka Kataja, Katajan toinen virhe. Jukka siitä hieman protestoi tuomarille, mutta joka tapauksessa päätyrajalla me jatketaan. Haff avaamaan Hongan päätyrajan antaa Grantille. Grant ei lähde heittoon, vaan syöttää Hemdalille. Hemdal Nikitinille. Nikitin kaaren nupissa tuo nyt palloa tuohon puolenkentän tuntumaan ja lähtee rakentamaan Hongan hyökkäystä. 15 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Nikitin edelleen pallon kanssa. Nyt syöttää sen Grantille. Grant lähtee ajamaan korille. Nousee vaikeeseen heittoon. Heitto menee ohi ja levypallot saa kuin saakin itselleen Stroud, joka antaa nopeasti Brightille. Bright antaa Kaaresvirralle ja Kaaresvirta laittaa kakkosen sisään. Siinä oli kyllä mies niin korkealla, että ajattelin varmaan donkata jo, mutta sitten tuli blokki, niin oli pakko laittaa ja leijappi sisään. Että oli joka tosi tapauksessa korkealla. sitten olisi pystynyt helposti painamaan pallo sisään, kun toisessa päässä Pratesin kova ajo, joka menee ohi, mutta levypallot käy sieltä noukkimassa Nikitin. Nikitin antaa nyt Pratesille 44-47 tilanne, reilu 6 minuuttia pelaamatta kolmatta neljännestä. Pratesi edelleen pallon kanssa. Nyt Hemdal nousee hänelle tekemään screenin ja Pratesi kääntää heitosyötöksi Haffille ja Haff ottaa siinä lähtöaskeleita. Ja toi on ilmeisesti toi Haffin äsken ottama askelvirhe niin hyvin tyypillinen jenkkipelaajille, jotka tulee Suomeen pelaamaan. Joo, vaikka ei Haff jenkki olekaan, mutta jenkillä aika helposti löytää lähtöaskeleita. He helposti siitä tukijalkaa ja sillä ottaa oikeastaan aikamoisen edun tuohon puolustajaan, mutta oikeastaan tuolla jenkeissä varmaan näitä ei puhalleta niin paljon. Koivisto kolmonen ohi, mutta hyökkäyslevypallot ottaa Stroud, joka antaa pallon Brightille. Bright pelaa takaisin Stroudille ja Stroud nostaa varmasti 2 pistettä ja samalla häntä vielä rikotaan. Virheen tekijänä tässä tilanteessa on numero 7 Markus Hemdal. Hemdalin kolmas virhe. 46-47 Vilpas kaventaa tilanteen pisteen eroksi ja vielä kun Stroudi nakuttaa Vaparin pussiin, niin tilanne on tasan 47 niin kuin se on nyt. 5 minuuttia 48 sekuntia pelaamatta kolmatta neljännestä. Vilpas on noussut tasoihin ja kyllä tästä toivon mukaan tulee vielä todella jännittävä kamppailu, kun pallo Grantilla. Grant edelleen pallon kanssa häntä hyvin, siinä me prässäämme Bright nyt pallon Nikitinillä. Nikitin lähtee ajamaan keskeltä. Syöttää kuitenkin suoraan Stroudin käsiin ja nyt on Bright yksin läpi ja mitä tekee Bright? Tekee 2 pistettä, mutta korjaa ei hyväksytämme. Siinä kyllä me pelimiehen elkein Sean Huff rikkoi Brightia ennen kuin mies lähti setupin askel. Joo, se oli Seanilta loistava virhe. Hän otti tuolla oikeastaan 3 pistettä viivalla oikeastaan sen kontaktin ja näin ollen sitä tulee vaan sivuraja. Siinä olisi tullut varma kori. Hän varmaan tiesi sen, että Bright on sen verran vahvempi häntä ja kokeneempi tekee tuosta koria ja otti hyvän virheen. Haffi kolmas virhe ja sivurailla siis jatketaan. Stroud antaa Kaaresvirralle, Kaaresvirta ohittaa Pratesi, antaa Stroudille. Stroud lähtee ajamaan korille ja häntä rikotaan. Koria ei hyväksytä tätäkään koria. Virheen tekijänämme tällä kertaa numero 15. Eli Aki Ulander, se on Ulanderin ensimmäinen virhe ja samalla täyttyy muuten Hongan joukkuevirheet. Ja me peli jatkuu sivurajalla. Eli tästä lähin kun Honka rikkoo tällä neljänneksellä, niin vapaaheittoviivalle mennään. 47-47. Kaaresvirta avaa pallon Brightille. Bright me pelaa Stroudille. Stroud oikeasta laidasta kakkonen ja kakkonen pohjaan. Kyllä Derek Stroud on nyt ryhdistäytynyt viime keskiviikon Karkkila tappiosta. Todellakin edukseen vielä kun tuo puolustuspää saadaan hiottua viimeisen päälle kuntoon, niin avot mies on kyllä todellinen vahvistus. 49-47, 5 minuuttia jäljellä. Grant pallon kanssa antaa Ulanderille, Ulander Nikitinille. Nikitin Pratesille, Pratesi lähtee nyt 3 pisteen heittoon ja Pratesi laittaa todella kovan kolmosen sisään. Se oli todella kova heitto. Et siinä Kata Jukka oli mukana, mutta tolle heitolle ei voinut mitään. Et se oli tosi tollainen niin kuin pelaajan heitto. Ja kyllä nyt voi sanoa oikeastaan, että nyt on Vilppo puolustuskin selvästi mennyt parempaan suuntaan. Samalla Grant näyttää loukkanneensa jalan. Hänen tilalleen numero 10 Heikki Zitting. En tiedä mistä on kysymys, sinne kuitenkin huoltajat heti jääpusseja ja muuta ensiapua laittaa Grantin jalkaan. Ilmeisesti hän osuma siihen on saanut 49-50 Hongan johtopiste ja Grantin tilalle Zitting kentälle. Bright pallon kanssa antaa nyt Koivistolle, Koivisto Katajalle. Katajamme pelaamme Kaaresvirralle, Kaaresvirran kolmonen laidasta menee ohi, me levypallot kuitenkin käy hakemassa Pratesin. Pratesimme lähtee itse tuomaan Hongan hyökkäystä nopeasti. Pitää nyt palloa kaaren nupissa.
Edelleen Pratesi pallon kanssa antaa nyt Haffille, Haff Korinalle Ulanderille, Ulander vastaan Koivistoa. Tällä kertaa Ulander on vahvempi ja nostaa 2 pistettä ja Hongan johto on 3 pistettä. 49-52. Siinä Ulander käytti loistavasti tuota pituuttaa hyväksi. No siinä on melkein 2 senttiä pituuseroa, niin kyllä sitä koria pitää tehdäkin. Hän on kuitenkin aika iso kaveri vielä muutenkin, että ihan mikä sellainen tikkumainen, vaan hänellä näyttää on niinku painoakin tuohon varten, sitä jonkun verran tullut. Bright Kaaresvirralle, Kaaresvirta lähtee ajamaan keskeltämme, kakkonen menee ohi, mutta hyökkäys levypallot ottaa Derek Straudia. Straudia rikota, virheen tekijänä on numero 15 Aki Ulander, joka kyllä mielestäni melkoisen suorassa tuolla oli, kädet suorassa puolustuksessa. Joo, hän oli siinä kädet suorana hyvin, mutta teki sellaisen pienen virheen, että silloin kun Straud lähti hyppäämään, niin hän tunkeutui oikeastaan Straudin sylinteriin ja pienikin kontakti siinä tilanteessa tuomarit puhaltaa sen pois ja näin kävi. Et jos olisit vaan seissyt siinä omalla paikalla, missä alun perin oli kädet suoraan, niin ei olisi näin tapahtunut, mutta hatti varmaan suunnilleen 2 sentin askeleen tuonne Straudin päin ja sen takia tuomarit puhalsivat sitä virheen. Straudin ensimmäinen vapari sisään ja me toinenkin vapari. Me loppujen lopuksi pussiin 51-52 tilanne, eli pinnan johto Hongalla, kun 3 minuuttia 45 sekuntia jäljellä. Pallo nyt Nikitinille, Nikitin pelaa Zittingille, Kaaren Nuppiin, Zitting vasempaan laitaan Pratesille. Pratesimme Karenuppi Haffille. Haff lähtee nyt ajamaan, syöttää kuitenkin Ulanderille. Ulander Pratesille, mitä tekee Pratesi. Ei tee mitään, vaan Aki Ulanderille puhalletaan siellä hyökkääjän virhe. Joo, se on aivan sellainen väärä screeni, että siinä Ulanderi siirsi jalkaansa niin, että se osuisi aika pahasti vielä melkein tuohon Jukan polveen, että on aina vaarallisia tilanteita ja tuomari näki hyviä puhalsi sen pois. Nyt kyllä Derek Straud mun mielestä puolustaa aivan eri tavalla kuin ekalla jaksolla, että hän oikein paini tuolla Ulanderin kanssa. Että kiva nähdä, kun pari heittoa menee sisään, niin Straudikin herää tähän peliin. Kaaresvirta pallon kanssa antaa Koivistolle, Koivisto Kaaresviralle, Kaaresviran kolmonen joko nyt, ei vieläkään, vaan levypallot ottaa Pratesin rauhoittaa nyt Hongan hyökkäystä, ylittää puolen kentän ja me lähtee rauhallisesti kokoamaan rivejään. Pratesi edelleen pallon kanssa, 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä, antaa Zittingille, Zitting Haffille, Haff oikeassa laidassa 3 pisteen takana, hiukan nyt vaikeuksissa pallon kanssa, antaa Nikitinille, ja mitä tekee Nikitin, saa vielä heitoa aikaiseksi, jonka kääntää syötöksi, ja tämä heitto koska rautoihin osuu, se tarkoittaa sitä, että hyökkäysaika päättyy. Siinä loistava puolustus Vilppalta ja näin päätyy rajaamaan kotijoukkueelle. Kaaresvirta ylittää puolen kentän, antaa nyt pallon Brightille, Bright pallon kanssa Katajalle, Kataja Kaaren Nupissa. Syöttömme Koivistolle, Koivistomme Kaaresviralle, Kaaresvirtamme vastaan Haff, Kaaresvirta edelleen pallon kanssa lähtee ajamaan keskeltä ja häntä rikotaan. Virheen tekijänä on tuossa tilanteessa numero 8 John Haff, se on Haffin 4. virhe ja samalla Haff vaihto ja kentälle takaisin Grant, eli ilmeisesti ei kauhean vakavasta loukkaantumisesta ollut kysymys, koska Grant nyt jo takaisin kentälle. 2 vapaaheittoa myös Samu Kaaresvirta, joka tällä kaudella on nikkaroinut 10,4 pisteen keskiarvolla. Korejami ja vapaaheittoja heitellyt 59% tarkkuudella, eli melkoisen huono vapaaheittoprosentti kuitenkin tuon tason heittäjälle, mutta joka tapauksessa niistä ei kannata välittää, kun Samu nakuttaa molemmat vaparit pussiin, ja se tarkoittaa sitä, että Vilpas pinnan johto on 53-52. Nikitin vastaan Kaaresvirta, Nikitin Grantille, Grant Pratesille, Pratesi Grantille. Grant lähtee ajamaan laidasta, hänet kuitenkin pysäyttää Straudia, nyt lähtee kovaan kolmonen ohi, levypallot nappaa Bright Ulanderin edestä. Ja Bright lähtee tuomaan palloa, pitää edelleen sitä, nyt antaa Kaaresviralle ja Kaaresviran 3 pisteen heitto. Ei vieläkään sisään, nyt on kyllä hiukan huonoa tuuriakin mukana, mutta hyökkäyslevypallot hakee Jukka Kataja. Ja Kataja nostaa 2 pistettä ja tökkää vielä siinä Pratesia kylkeen ja sanoo, että älä tuu touhuamaan. 55-52 tilanne ja tässä vaiheessa Pavisevits ottaa aika lisää. Ja ilmeisesti toi Maurizio Pratesi, mitä mä oon nyt nähnyt noita molemmat Vilppaan ja Hongan väliset kamppailut ennen tätä tällä kaudella, niin ilmeisesti Pratesi on melkoisen hyvä psyykkaaja tuolla kentällä, eli hän saa helposti kyllä vastustajajoukkueen pelaajat hermostumaan. No kyllä varmaan, että varmaan noitten ulkomaanvuosienkin aikana tarttunut jotain slangisanastoa ja ei niitä viitä tässä nyt kertoakaan mitä siellä yleensä sanotaan tuolla kentällä, mutta kyllä siellä aika niin törkeyksiä sanotaan toiselle pelaajalle ja
kommunikoi hiukan ikävistäkin asioista ja saa näin ollen hermostumaan kaverit. No Suomen sarjoissa ei kyllä varmaan hirveästi ole, että joka joukkueesta varmaan löytyy ehkä veikkäisin vaan korkeintaan 2-3 pelaajaa korkeana, jostain vaan yksikin. Että oikeastaan nämä niin pienet piirit, että ei tää nyt viitti ihan sikaa kenellekään olla tuolla kentälläkään, mutta kyllä niitäkin pelaajia löytyy ja ne on aina oma joukkueen mielestä mukavia kavereita ja vastustajasaleissa niitä aina vihataan, että kyllähän näitä vihattuja pelaajia on. 55-52 aikalisä pidetty ja samalla Pratesia rikkoo Jukka Katajamäe korjalla. Ja Kataja saa siitä itselleen 3. virheen. Vilppaajohto 3 pistettä, Mauricio Pratesimen 2 vapaaheittoa. Maukan ensimmäinen vapaaheitto. Se menee pussin pohjille, näin ero kaventuu 2 pisteeseen. Mauricio Pratesimen, jolla oli hyvin kuumatunteista toimintaa tuolla Espoossa Vilppaan toisen vahvistuksen Dante Brightin kanssa edellisessä kohtaamisessa, mutta nyt miehet ovat ainakin näyttäneet tuolla kentällä pelaavan sulassa sovussa, ehkä ihan hyvä niin. 55-54 pistejohto Vilppaalla, kun 1,5 minuuttia pelaamatta 3/4. Tämä Bright pallon kanssa antaa Katajalle. Kataja lähtee ajamaan korille ja ajaa loppuun saakka. Todella röykeä ajo ja täytyy sanoa, että oli kuin hidastetusta filmistä, mutta hyvinkin tehokas. Mutta oli tuo Ulanderin puolustus vielä hidastetumasta filmistä, että ei hän liikkunut kyllä mihinkään. Että on niin iso mies, että ei saa itseään oikeastaan liikkeelle millään. 57-54 me Pratesimme vastaan Stroud. Pratesi lähtee ajamaan korille ja me pääsee heittoon. Heitto menee kuin menee ohi, mutta levypallot ottaa Nikitin ja sieltä tulee Markku Koivisto ja antaa isän kädestä Nikitinille, mutta siitä huolimatta vielä Hongalla pallo, mutta siinä loistavasti Bright puolustaa Grantin tuohon niin sanotusti maahan ja nyt Bright itse korjalla. Ai ei saa nostettua 2 pistettä ja levypallot ottaa siellä Ulander. Siinä kyllä nyt on Vilppaan pelissä loistavaa sykettä ja siellä vielä Mikko Arosilta näyttää yleisölle, että eläkää mukana ja täytyy sanoa, että kyllä me salolainen yleisö hiukan hiljaisempaa itse asiassa aika paljonkin ollut tällä kaudella kuin männäkausina, mutta se on hyvä, että nytkin melkein täys Salohallin elää tässä pelissä mukana ja kyllä vaan jälleen Dante Bright saa puolustettua Markus Grantilta pallon yli sivurajan. Näissä trash talk-pelaajissa niin Dontahan on juuri sellainen, että hän kyllä jokaisesta asiasta sitä toiselle avautuu ja sanoo, jos hän tekee hyvän suorituksen ja toinen tekee huonon suorituksen ja nyt hän kyllä pari kertaa sitten heitäytynyt kyllä aika hölmösti ja kampannut vielä Grantin molemmilla kerroilla ja Vilpas saanut vielä pallon, että tuollaisia vanhan konkarin oikeastaan elkeitä. 57-54 Ulander vaihtoo Hemdal tilalle ja me Straudien rikotaan ja 2 vapaaheittoa luvassa. 57-54 täytyy sanoa, ootko huomannut semmoisen jutun, että Mikko Arosilta on kyllä pimentänyt kentälle tulonsa jälkeen niin Olli Nikitinin täysin tuolla. Joo, ei ole päässyt Nikitinin pyörittää sitä peliä ja sen takia tässä on korjallusheittoja sen jälkeen ja sen takia prosentit on niin huonoja. 59-54 me Vilppaa viisikko Karsvirta, Koivisto, Bright, Arosilta, Stroud ja Hongalta Hemdal, Zitting, Pratesi, Nikitin ja Grant. Bright antaa Karsvirralle, Karsvirta Koivistolle, Koivisto vastaan Zitting, Koivisto pelaa korjalle nyt Straudille, Straud tullaan saman tien tuplaamaan ja Straudilta huono syöttö, johon pääsee väliin Hemdal Grantille, Grant Nikitinille ja Nikitin todella vikkelästi tuonne Vilppaan puolustuspäähän. Käy tuolla korjalla, mutta tuo pallo sitten jälleen tuonne takamiehen tontille, antaa Pratesille, Pratesimme Zittingille. Zitting vastaa Koivistomme, Zitting Hemdalille, Hemdal Pratesille, Pratesi vasemmassa laidassa. Antaa Karnuppiin Nikitinille ja nyt puhalletaan virheitä. Virheen tekijänä numero 11 Mikko Arosilta, joka ilmeisesti ottaa jonkun tyyppisen sitomisotteen tuosta Zittingistä tuolla korjalla 59-54. Ja näin ollen Mikko saa siitä itselleen 3. virheen, päätyrällä jatketaan. Pratesi saa vasempaan kulmaan pallon. Antaa nyt Nikitinille, Nikitin kuvion merkiksi me siellä yksi sormi pystyssä antaa korille leikkaavalle Grantille. Grant siitä pukkaa ensin Karsvirran pois tieltä ja sen jälkeen levyn kautta 2 sisään. 59-56, 9 minuuttia peliaikaa jäljellä. Dante Bright vastaan Grant. Bright antaa Arosillalle, Arosilta Straudille. Straud antaa Karsviralle, Karsvirta Brightille. Bright Koivistolle, Koiviston 3 ei mene sisään vaan takarautaan, mutta hyökkäyslevypallomme tulee kuin vahingossa Brightin käsiin ja näin uudet 24 sekuntia hyökkäysaikaa ja päästään hiomaan hyökkäyskuviot kuntoon ja toivon mukaan saadaan vielä kori päätteeksi.
Arosilta vastaan Nikitin, mitä tekee Arosilta, ajaa korille ja me nyt puhalletaan virheitä. Virheentekijänä numero 10 Heikki Zitting, joka kyllä nyt näyttää siihen malliin tuomarille kättä, että ei ole todellista, mutta tuossa me tauolla juttelen myös yleisön kanssa, niin yleisö varsinkin ollut hyvinkin Heikki Zittingiä vastaan, että ilmeisesti melkoista sikaa niin sanotusti pelaa tuolla korjalla varsinkin. Hänestä on puhuttu, että hän on aika sikaa tuolla korjalla ja siitä on ollut juttua pelaajien keskenkin. Et tietenkin joukkue tarvitsee tollaisia pelaajia. Toi Mikko äskeinen suoritus vaan, niin se oli semmoinen oikeastaan prejeri, että hän ajoi sinne vaan, eikä sinne ollut oikeastaan päätä eikä häntäkin. Se toivoi, että tulee virhe ja se virhe onneksi sieltä tuli. Ja näin 2 vapaaheittoa Mikolle ja me Mikon ensimmäinen vapaaheitto ohi. Mutta hakeeko itse hyökkäys levypallo, siinä on lähellä. Ilmeisesti musta nyt vähän tuntuu, kun mä oon tuota peliä seurannut, että Arosillalla ja Zittingillä on keskenään nyt pientä kähmää. Ja me näin Arosilta saa itselleen siitä 4. virheen. Ja tässä vaiheessa Vilpas vaihtaa kentältä pois Koivisto. Aina tuttuu tapa Hongalla, antaa Pratesimme Hemdalille. Hemdal vastaa Stroud. Hemdal menettää pallon, siihen pääsee väliin Arosilta, joka nyt rauhoittaa Vilppaa hyökkäystä. Ei lähde nopeeseen hyökkäykseen, vaan rauhallisesti lähtee rakentamaan Vilppaan kuvioita. Antaa nyt Brightille, Bright Katajalle, Kataja oikeassa laidassa. Antaa Stroudille, Stroud Arosillalle, 8 minuuttia jäljellä, 60-56. Ja nyt Kaaresvirta vaikeuksissa syöttää Katajalle ja Kataja laittaa tommosen puolihuukan tosta korjalta. Se oli melkein koko huuka ja siitä voi antaa. Se oli sellainen vanha liiton huukheitto, että 3 pistettä pitänyt antaa tosta heitosta jo. 62-56, melkoinen suoritus Katajalta, mutta loistava sellainen, nimittäin 2 pistettä siitä tuli ja näin Vilppaa johto 6 pinnaa, kun Pratesim antaa pallon Nikitinille. Nikitin aivan vapaana 3. 3 menee ohi ja levypallot ottaa Bright ja Brightia rikotaan. Sivureilla jatketaan. Se oli muuten Hongan toinen joukkuevirhe, 2 joukkuevirhettä tässä vaiheessa myös Vilppaalla. Tällä viimeisellä 4. pallo Kaaresviralle, Kaaresvirtaan Stroudille, Stroud Brightille, Bright vastaan Grant. Mitä tekee Bright, lähteekö haastamaan 1-1 tilanteeseen? Grantia kyllä lähtee ja lähtee ajamaan korille ja me hänet siinä torjutaan, vaikka se meni kyllä aivan selvästi niin tuosta levyn kautta yli pääty raja, mutta näin sitä onni suosii Vilpasta, jos tuomareita ajatellaan. Ja hyvä asia se on, ja samalla Donta Bright ei saa nostettua 2 pistettä loistavasta Arosilla syötöstä, vaan levypallon tilanteen jälkeen lähtee Nikitin tuomaan Hongan hyökkäystä, antaa Grantille, Grant Pratesille, ja nyt ei Pratesia kyllä saa missään nimessä päästä heittää 3. Ja tällä kertaa Pratesi kuitenkin saa heiton aikaiseksi, hiukan huono heiton valinta. Ohi menee ja samalla sitten Heikki Zittingiä rikotaan. Virheentekijänä on Jukka Kataja ja nyt Zitting menee tönimään tonne Stroudia. Ja se on semmonen juttu, että ehdottomasti pitäisi kyllä tosta Zittingille puhaltaa epäurheilijamainen virhe, koska Stroud ei ollut mitenkään tuossa tilanteessa mukana. Kyllä joo, katsotaan mitä tuomarit tekee, että se on selvä perus paikka, että tuommoisen jälkeen menee sitten tekemään toista tönäyksiä. Ja nyt mitä mahtaa Veijo tehdä tässä tilanteessa? Kovin Stroudin kanssa juttelee. Nimittäin jos hän ymmärtää englantia. Jukka Kataja siitä itselleen sai virheen, koska tuossa torjuntatilanteessa Katajan käsi osui ilmeisesti Zittingin päähän vahingossa. Ja nyt on kyllä ihan pihalla tuomarikaksikko Matti Eskola ja Ilkka Veijo, että mitä pitäisi tehdä. Nyt kuitenkin siellä Stroud käy herrasmiesmaisesti sopimassa tämän asian Zittingin kanssa. Derek Stroud on kyllä luonteeltaan semmoinen kaveri, että hän ei todellakaan hermostu helposti, mutta äsken näköjään pinna vähän palon, kun Zitting siellä tuli tuuppimaan, ja sen kyllä ymmärtää, ja jälleen kerran Donta Bright käyttää tuota trash talkiaan melkoisella tavalla, nimittäin kommunikoi jatkuvasti tuolla Zittingin kanssa, ja nyt tuomari pakottaa hänet sitten Zittingin kanssa sopimaan tämä asia, ja Donta Bright tekee työtä käskettyä. Ja jokohan tämä peli nyt saataisiin pikkuhiljaa jatkumaan. Se oli muuten Katajan 4. virhe, kyllä vaan Zittingille 2 vapaaheittoa. Meniköhän Heikillä pasmat sekaisin tuossa äskeisessä tilanteessa. Yleisö ainakin on sitä mieltä, että meni, mutta Zitting laittaa varmasti vapari sisään. Salolaisyleisön uusi lemmikki Heikki Zitting siis vapaaheitto viivalla. 62-57, 6 minuuttia 51 sekuntia jäljellä. Kyllä salolaiset puuaa ja toinen heitto meneekin ohi ja levypallot nappaa siinä Donta Bright. Ja nyt Brightille annetaan aika käsittämätön virhe. Siinä Hemdal näyttelee ihan hienosti levypallotilanteessa, että
Brightin kyynärpää osuisi häntä poskeen. Ja näin ollen Brightille virhe. Kyllä tuomarit pitää tää nyt ihan älyttömäksi. Tää menee ihan sirkuksesta tuo homma. Ja... Se oli Brightin ensimmäinen virhe muuten tässä ottelussa onneksi. Mutta voi sentään. Kyllä oli... No! 62-57. Veijo ei ikinä ollut ainakaan tän kotiyleisön suosikkia. Ja varmaan tämänkään pelin jälkeen on vaikka jo äskeistä puolusta viheltänytkään. Ilkka Veijo. Siis tuomarina näin oikeus voitti vai voittiko ei, nimittäin kyllä me Bright tuon riistotilanteen jälkeen pallon riistää ja kyllä äsken tuli niin kovin Hemdal levypallotilanteessa selkää Derek Stroudia, joka kaatui ja sen jälkeen Hemdal pääsee nostamaan ilmaiset 2 pistettä, ettei ole tosikaan ja kyllä Vilpon valmentaja Tomi Koskinen alkoi sen verran punertamaan, ettei ilmeisesti ihan hirveän tyytyväinen tähän tuomarilinjaan ole, niin kuin ei olla kyllä mekään täällä me selostamassa, kun Kaaresvirta pallon kanssa antaa Stroudille toivon mukaan. Straudin kakkonen menee pohjaan, kyllä menee 2 pitäjän virhe Olli Nikitinille. Tää on jotenkin niin huvittavaa ja koomista tämä, että nämä tuomarit sen jälkeen kun he on puhaltanut muutaman kyseenalaisen puhalluksen, niin sen jälkeen he yleensä aina paikkaa puhaltamalla sitten kotijoukkueelle tässä tapauksessa niin sanotun tämmöisen hyvitysvirheen. Se oli Nikitinin 3. virhe, 64-59, 5 pinnan johto Vilppaalla, 6 minuuttia peliaikaa jäljellä ja Bright lähtee rauhallisesti tuomaan Vilppaa hyökkäystä. Tällä hetkellä 4 virheen rasittamia Hongalta ovat Sean Huff ja Heikki Zitting ja Vilppalta 4 virhettä tällä hetkellä Jukka Kataja ja Mikko Arosillalla. Straudan vastassa Hemdal, mitä tekee Stroud, menettää pallon. Hemdal sen saa, antaa Grantille ja ilmeisesti Stroud saa melkoisen kova osuma siinä samalla. Tässä vaiheessa täynnä, kun 4 minuuttia 40 sekuntia on otteluaikaa jäljellä. Nyt Katajamaa ahtaa sen paikkaa, saa siitä kuitenkin annettua loistavan syötön Donce Brightilla ja jälleen kyllä huonoa tuuriakin mukana, nimittäin Brightin heitto rautojen kautta ohi 64-62 ja me nyt alkaa salolaisyleisömme heräämään juuri niin kuin me kuuluukin. Eli me yleisö on 6. kenttäpelaaja niin kuin sanotaan. Tukea pitää aina löytyä ja kovaa kannustusta ja sen me varmasti uusiin atmosfääreihin pelaajat tuolla kentälläkin vie, kun Hemdal vastassaan Stroud syö honkaa, niin se olisi vielä parempi tähän paikkaan. Kataja lähtee puskemaan korille, antaa vielä syötön Stroudille ja siellä me puoletaan 3 sekuntia aivan oikein. Stroud siellä liian kauan ollut ja siinä olisi melkein Katajan pitänyt itse vaan koittaa ratkaisua. No kyllä joo, että Jukka vähän itse tuolla tiuskikin varmaan itseään, nyt olisi pitänyt itse heittää. Hemdal, Markus Hemdal pallon kanssa antaa Grantille, Grant Kaaren nopissa vastassa Stroud, mitä tekee Grant? Ei lähde haastamaan, vaan syöttää korjalle Zittingille. Zitting vastaan Katajamme. Zitting tällä kertaa vahvempasta virhettä ota, niin kuin ei otakaan, mitä tuossa muutama hyökkäys sitten. Ja nyt Bright lähtee änkemaan korille ja loppuun saakka ajaa ja me heittää ohi. Levypallot ottaa Hemdal, siinä hiukan huono ratkaisu kyllä. Donce Brightilta me samalla kun arvotaan tää pallo tää. Joo, kyllä Ilkka Veijo arpo taas, että kummalle pallo kuuluu ja onneksi se kuuluu Vilpas Vikingsille päätyrajan. Meidän joukkueellemme 64-62, reilut 3 minuuttia peliaikaa jäljellä. Nyt on pitkä suvantovaihe ollut, ettei Korealle tullut ollenkaan. Ja nyt toivon mukaan se suvantovaihe loppuu ja Vilpas tästä me saisi pinnoja tehtyä. Bright lähtee laidan kautta. Täysin käsittämätön tilanne siinä. Nimittäin siellä on Stroud pallossa kaksin käsin kiinni ja me... No hyvä asia meidän kannalta. Kuitenkin jälleen Vilppaalle päätyrää. Nyt täytyy sanoa, että nyt on kyllä muutama vihellys tullut niin sanotusti hyvällä onnella kotia päin, kun 2 minuuttia jäljellä Vilppaan johto pisteemme. Koivisto Kaaren nopissa antaa Brightille. Bright Koivistolle, nyt Koivisto lähde 3. Nyt pitää uskaltaa yrittää, jos vapaa heittopaikka on, nimittäin niitä ei koskaan liikaa. Ja me tällä kertaa Arosilla ajoyritys menee pieleen. Ja kyllä nyt Vilpas tarjoilee väkisin johtoasemaa Hongalle. Ja nyt rikotaan virheentekijänä tässä ja toivon mukaan tästä nyt ei ihan hirveätä trilleriä tule, muuten täällä ei pysy kyllä housussa selostamassa, kun Koivisto lähtee nyt 3 pisteen heittoon ja Koiviston 3 ei mene sisään ja Bright antaa Kaaresvirralle, Kaaresvirta lähtee ajamaan korille, mitä tekee Kaaresvirta, antaa Arosillalle ja nyt on kyllä hyökkäysaikaa jäljellä, joten ei ole mitään kiirettä ratkaista ja Straudin kakkonenkin menee ohi ja levypallot saa kuin saakin Samu Kaaresvirtaa taisteltua Vilppaalle. Siinä loistavasti tuolla korjalla me Vilppaan miehet painivat loppuun saakka ja näin ollen Kaaresvirta sai pallon, kun minuutti jäljellä. Stroud pallon kanssa antaa Brightille. Bright vastaan Grant, mitä tekee Bright?
Pitää edelleen pallo antaa Koivistolle ja Koiviston kolmonen joko nyt. Kyllä nyt menee kolmonen sisään! 68-65. Kyllä niin oikeeseen saumaan osuus. Markku Mummo Koivisto 3 pisteen heitossa, ettei paremmasta väliä. 68-65 tilanne, kun 55 sekuntia jäljellä tätä ottelua. Ja tässä vaiheessa Mihail Pavisevich, Hongan valmentaja, ottaa aika lisää. Ei ymmärrä kaikkea, mitä nämä jenkkipelaajat sanoo aina. Peli käynnissä, aikalisä pidetty Nikitin vastassaan Arosilta. Nyt siihen tulee apuun Stroud. Nikitin nyt hieman vaikeuksissa, me saa kuitenkin syötettyä Pratesille, me Pratesi vastaan Kaaresvirta, me nyt Pratesille tullaan tekemään screenia, siinä on kyllä miehen pallon käsittelytaidosta hyvä esimerkki, kun Grantin kolmonen monee ohi, mutta levypallot saa otettua Olli Nikitin, ja Nikitin antaa Grantille, Grant pallon kanssa vastassaan Koivisto, mitä tekee Grant, lähtee kun 3 pisteen heittoon, kyllä lähtee, kolmonen ohi, auttakaa nyt se levypallo, kyllä vaan Bright sen levypallo saa, ja häntä rikkoo numero 5 Mauritsio. Yliopistossa nyt todella tärkeät vapaaheitot, ja kyllä Bright näyttää, että mistä hän on tehty ensimmäinen vapaaheitto kylmähermoisesti pussin pohjalle 69-65. 21,4 sekuntia jäljellä ja me toinen vapaaheitto me Brightilta. Se menee myös sisään, näin vilppaa johto 5 pistettä. Kun me Pratesimme lähtee tuomaan palloa ja luulenpa, että Pratesi lähtee heti heittoon. Ei vaan, häntä rikotaan. Virheen tekijänä on tuossa tilanteessa numero 10 Markku Koivu. Pelitasoissa. Pratesilla 2 vapaaheittoa. Toinen toivon mukaan niistä ohi menee mieluummin ensimmäinen, mutta ei, me Pratesi varmasti. Pelimiehen jälkeen eka vapari pussiin 16,6 sekuntia jäljellä tätä ottelua ja vilppaa johto 4 pistettä. Ja Mauritsio me Pratesin toisen vapaaheiton jälkeen. Eroa on 3 pistettä ja nyt aivan oikein niin kuin Aleksi veikkasikin, niin me paikkaprässi on Hongalla käytössä. Ja me nyt annetaan suoraan Grantin käsiin syöttömme, mutta me siinä puhalletaan virhe kyllä Grant siinä, me Arosillan Veijonta tekus. Joo. Arosillan me melkoisen kovasti tuohon kenttään heitti ja samalla siellä Mihail Pavisevich ottaa itselleen teknisen virheen. Joo. Mies tulee kun tykin suusta huutamaan tuomarille tuon äskeisen tilanteen takia ja kyllä mitä hänen noita valmennusjuttuja on seurannut, niin kyllähän melkoisen kuumahermonen kaveri on. Näistä vapaaheittoa tuosta Grantin virheestä ja sen jälkeen 1 vapaaheitto tuosta teknisestä virheestä. Katsotaan kuin käy. Arrosilla ensimmäinen vapari varmasti pussiin, kuten myös toinen. Ja heittääkö Arrosilta vielä 2 vapaahtoa? Joo, eli teknisestä 2. Joo. Penkin tekninen tulee, jos saa vielä sivurajan tuolta puolesta kentästä. Niin penkille tekninen vielä toiset 2 vapaaheittoa. Tällä kertaa Arrosillan vapari menee ohi. Toivotaan, että toinen menee pussin pohjalle 10 sekuntia jäljellä ottelua. Ja kyllä tämä ottelu on ratkennut ja se on ratkennut parhaalla mahdollisella tavalla. Eli Vilpas Vikingsien voittoon. Pelataan nyt vielä loppuun 73-67 ja me sivuraja vielä Arrosilta me pallon kanssa antaa me pallon Brightille. Bright pitelee nyt rauhassa palloa ja Grant ei aivan oikein viitsi edes mennä tuohon rikkomaan. Ja nyt lähtee vielä Kaaresvirta kolmoseen, kolmonen menee ohi ja tämä ottelu on päättynyt 73-67. Vilpas Vikingsin voittoon ja vielä Heikki Zittin koittaa siellä käydä tuomaria psyykkaamassa, mutta se ei auta, nimittäin Vilpas ottaa todella arvokkaat 2 SM-sarjapistettä ja todella arvokkaan päänahan ajatellen esimerkiksi ensi viikonloppuna pelattavaa Suomen Cupin lopputurnausta. 73-67 Aleksin lyhyt analyysi, mihin tämän päivänä ottelu ratkesi. No kyllä mä näen vieläkin, että Honka oli vähän väsynyt ja Vilpas, vaikkei tuo hyökkäys aina ollutkaan niin toimiva, niin kyllä he ainakin tsemppasi ja yritti pelata ja tää oli oikeastaan tämmöistä, kumpikin joukko näytti vähän, Vilpas vaan oli parempi tähän peliin ja ehkä oli valmistunut paremmin ja halusi tämän voiton, koska Honga päänahkaa aina sellainen asia, että kaikki sitä arvostaa, nämä pelaajat varsinkin on kuitenkin tällainen ennakkosuosikki ja kyllä varmaan siinäkin on 1 pointti, että he on ottanut aika kovin tukkaan tuolla